Eipä hei, mussut ja mussun mussut. Eurotrack-simulaattoria ja Unkaria. Testailen, virittelin tässä mun rattivehkeet, tai itse asiassa tuon trackerin vasta. Viritin uudestaan, mun pieni projekti menossa. Mä kokeilin tehdä tästä mun ajopaikastani vähän toimivamman. Nops, nyt tää sammutama laite. Mäkin lähtö. Vähän toimivamman ratkaisun, niin ehkä se vaan valuu. Jaha, nyt tulikin. Niin, ajattelin tässä sitten tätä videon, kun lunkari kartta nyt arpoutui tähän testikartaksi, niin tällähän se menee sitten sutjakkaasti. Tässä valoja ei tässä ole. Tosiaan tuo trackerin virittäminen on vähän haasteellinen juttu, koska mulla tässä ei ole näyttöä, minkä päälle se normaalisti laittaisi istumaan. Mutta videotykki, niin mä sain niinku tuohon eteen sopivalle korkeudelle sopivaan paikkaan, miten tätä trackeria, niin joutuu vähän kikkailemaan. Ja nyt mä sitten tuommoisen listan kappaleen, johtolistan tuohon viritin rattiohjelmeen pystyyn ja trackeri on siinä päällä. Jos mä tästä koputtelen, niin tää heiluu tää kuva. Mikä on sinänsä ihan jeesus silloin, kun toi ratti täristää tätä systeemiä, toi trackerikin värisee. Mä en tiedä kyllä, väriseekö niin paljon, että se tuntuisi missään tai näkyisi. Mut kuitenkin, ehkä se vähän tuo immersiota siitä, että tai sitten ei. Mitäs mun pitäisi virittää se yksi USB-hubi, sit se on paikallaan siellä, mutta se ei ole vielä ihan silleen, mitä ajattelin, mutta ajattelin siihen kytkeä kaikki nämä vehkeet, mitä startti, kun trackeri, miten ratti, sitten mahdollisesti kuulokkeet ja sitten toi numero näppäimistö, joka on langaton, mutta se lähetin pitää olla niin vieressä, niin se on tuossa samassa siinä hubissa sitten kans. Sitten se jää vielä yksi paikka vapaaksi. Vaikka sitten tuolla mikrofonilla, jos haluaa sen siirtää jostain se tuohon USBin kiinni. Tai se tulee sen normaalin audio jackin kautta toi. Mistäs taas? Noin. Kohta tää tulee muuten vettä. Tää toimii aika hyvin kyllä nyt tää. Tuosta toi trackeri, se ihan pystyisi voi olla mitä pikkasen säätää sitä, mutta no turha kamme tässä se, teille selitän, että tätä kuitenkaan näe, että miltä se näyttää. Millä tää mun ajolinja tässä, tai ajolinja ku ajopiste näyttää. Mutta. Tässä ajellaan. Nyt on ehkä vähän huono esimerkki tää. Jaha. Haluaisin tuoda sille kaistalle. Ui, saatan. Tää ajautui sinne. Tällaisen näyttää tää Unkari maisema. Nyt tuolla maaseudulla, niin tähän ei eroa siitä normaalista jutusta oikeastaan ollenkaan. Siis niinku normipelistä. Kun kaupunki kun menee, niin se on heti ihan erinäköinen maisema ja tosiaan noin minuutit ja kilometrit aika hyvin mallissa. En mä tuska tästä puolta tuntia menee tuohon tai 40 minuuttia tuohon määrän päähän, mutta paljon täsmällisemmät ne ajat on kuin oikeassa Eurotrack-simulaattorissa. Nyt lähti 2 minuuttia pois jo, niin tuo lähti. No mutta Mersulla ajelen, on vielä tällä profiililla ostanut omaa rekkaa. Vähän cheatasin tonne
rahaa ja vähän kokemusta, ettei tarvitse ihan nollista aloittaa, kun kuitenkin sillä pääprofiililla tehnyt tämän kehityskaaren jo, niin totesin, että turhaan mä... tai en jaksa aloittaa niin kuin alusta kokonaan. Tekee sitä tietenkin tässä pelissä, tai tässä Unkarimodissa on vähän eri, mutta tuossa monin peli profiilissa, minkä loin, niin siinä cheittaa vähän rahaa ja experience, ettei tarvitse ihan alkaa alusta ja sitten saa vähän enemmän, vai ensin tehdä oman rekan sinne, tai itse asiassa on pakko. Sähän ei voi peltää, jos sulla on omaa rekkaa, koska niitä pikakeikkoja ei oo. Nyt mulla on siinä joku, mikähän se oli, en muista. Tää on kyllä. Suosittelen ehdottomasti kokeilla tätä Unkarimodia. Tää on ihan eri kokemus kuin noin mitkään muut modit, mitä tähän mennessä on. Toki täällä on Pro-mods ja sun muut, niin niissähän on kans valtavasti fuck hienommat nää kaupungit sun muut, mitä se itse emopelissä Vanillassa, mutta tota... Etkään, ei mun tosta kääntyy vielä. Ei. Suotta vilkutteli. Mutta tota, varmaan tääkin rupee toistamaan itseensä, kun tähän enemmän tutustuu. Niin. FPS pyörii tuolla alle 40. Tää varmaan voidaan katsoa vähän näitä pelin asetuksia, että pitääkö suoritaan viilauksia tekee, että tää pyörisi vähän sukkelammin. Ja mä se, että kun ei karkista halua laskea yhtään, niin... Kuten näette, nyt on 24 minuuttia. No okei, 20 minuuttia kohta lähtien ajasta pois, mutta... Mutta paljon oikeammat on nämä välimatkat. Mä oon tässä nyt noin 8 minuuttia tallentanut. No suurin piirtein. Silloin mä tän aloitin tän. Kyllä, kyllä. Muistelisin tässä vaiheessa Twitch-kanavasta. Tossa kun joku käyttää päästä. No joo, en mä selittää meni. Twitch-kanavasta joskus hyvin epäsäännöllisesti pidän striimejä. Eli twitch.tv. No, tuli sakot. Perkeleen pollerit skourit. Twitch.tv kautta tuskaparaati. Älkää kysykö miksi nikki on semmonen. Mut semmonen se nyt on. Niin striimejä pidän tota... Tasaisin epäsäännöllisen epäsäännöllisesti, enpä juuri koskaan, mutta joskus. Edellä ollaan vähän testausvaiheessa, koska... No, katsoja on ollut niin vähän sinne, että varsinaista mitään oikein palautetta ei ole saanut, niin... Niin haetaan vähän niiltä vielä... Kenttiä. Onko täällä liikennevalo? No onhan täällä. No se on vihreä. Katoin tota... Saatana, täällä on ukko töissä. Raps. Se hakee rapskaupasta juotavaa. No, tässä kääntyikin tänne. Mutta kyllä se striimaus sieltä sitten jossain vaiheessa ehkä käynnistyy enemmänkin. Lähinnähän mä oon striimannut no Error-simulaattoria ja Battlefieldia. Muiden striimaaminen on jäänyt sitten kokeiluasteelle. Tai kokeiluasteelle on kaikki muutkin, mutta ihan kuriositeetiksi. No nyt on 12 minuuttia ja 40 minuuttia sen lähtenyt. 20 minuuttia. Joo, kyllä tää kulkaa aika hyvin pitää paikkansa noin kilometrit ja minuutit tässä pelissä. Mennään kohta 60 framea per sekunnissa. Perse. Loppuu batteri tässä mikrofonissa. Mä käytän sitä batterikäyttöisenä, koska
jos on USB-käyttöisenä, se pitää joka kerran sitten valita, että ei, toksako. Ei, mitä näet näin päin. Jos käyttää USBilla, niin se on joka kerta. Sitten valittava se tila erikseen, sitten kun meikällä se on huono muisti, niin... Ja eihän mä sen muistaisi valita, jos mä höpöttelisin tälle ihan turhaan, kukaan kuulisi mitään. Toki tuohon voi virittää sitten sen USB-tilan lisäksi niin laturin. Niin sitten, tai muuntajan siis, niin ei tarvitse sitten batterita tuhlata, mutta... Ne kestää kuitenkin hyvin nuo batterit. Anno tietenkin se, että koska mulla ei ole huono muisti, niin onhan sen päällä aina välillä, niin sitten se... Batterit menee sitten siinä. Vielä sen näyttäisi olevan päällä ehkäpä. Kyllä siellä jotain viivoja näkyy. Multipippelis peliäkin tuossa testailin. Siitä tästä video, mutta... Äänen laatu oli niin surkea siinä tallenteessa. Ja niin kuin mun möllötyksen laatu. Se nyt ei kovin hyvää ei muutenkaan, mutta noin teknisesti se oli erittäin huonoa. Niin... Tai siis huonompaa kuin nytte. Ei se hyvää koskaan ollut, mutta mä sitten päädyin hylkäämään sen heti roskien koko tallenteen, koska se ei... Mun pieniä olemattomia laatuvaatimuksia niin täyttänyt. Pistän sitä pikkusen kaasua ja vakkari päälle, mä sais mennyt kyllä. Vastustin noin kyltit, kun on tuolla keskellä jalkakäytävää. Hiljainen on kyllä tienoa, voita näitä ihmisiä kävelemässä missä löpö on, eikä tämä on vuokra-auto, niin täytyy löpö miettiä. Mitäpä muuta? Moditestauksia. Mulla on tuossa muutama modi jonossa. Niitä tulee sitten kun tulee. Mutta vähemmän päin. Mielenkiintoiset rekkamodit on käyty läpi. Bussimodi oli tyyli, sanoi yhden testasin. Ehkä testaa vielä toisinkin. Mutta tosiaan kun siinä päämäärätön ajelu ei oikein... No siis joo, jos olisi tähän saisi henkilöauton. Sillä se päämäärätön ajelu voisi olla parempi, mutta ne on yrittänyt muutamaa henkilöautoa, modia, mutta niistä yksikään ei ole toiminut niin hyvin, että mä olisin päässyt tielle asti. Toisekseen, niin ne, mitä videoita katson YouTubesta, niin ne ei ole kauhean hyvin tehty, eli ne kehmeristössä tämä tämmöinen. Tämä on niin kuin T-risteys, mutta ei kuitenkaan. Aha. Ainakin omalaatuinen risteys. Niin ne autoissa niin ne kippaa nurin. Tai siis fysiikkaa ja pelissä tarpeeksi hyvä mallintamaan tommoista henkilöautoa. Tää on kyllä aika nautintoa ja nyt on trackiria tuossa näpsäkästi esillä ja... Se ei ole pätkässyt vielä kertaakaan, mutta se on se, että se ei ole kovin hyvin kiinni vielä. Että jos vähänkään hektisempää hommaa tulee, niin se varmaan lähtee sitten liikkeelle. No sitten ruvetaan jännäämään, että... Sopsan. Mene! Jäädä keskelle tietä. Ruvetaan jännäämään, että... Miten me saadaan tämmönen ruutuun? Nyt ihmeellistä degeneroitumista tullut tässä parkkeeraamistaidossa. Me ei enää onnistu enää millään nää. Ruutuun vetelyt. Sehän meni sinne ekalla kerran. Eipä siinä. Ensi kerralla asiaa. Blim, blim, blim. Heipä hei.